Oliko sulla kuitenkin tarve osoittaa niistä olosuhteista, mistä sä oot noussut ja kasvanut, osoittaa, että täältä pesin? Totta kai. Ei mulla ollut saumaa niin kuin pärjätä missään muussa Juankoskella. Mutta kun sana valmiudessa. En mä ollut mikään voimanpesä, enkä mä ollut mikään näppärä. Enkä mä ollut semmonen mestarikalastaja. Enkä mä ymmärtänyt koneista yhtään mitään, vaikka huoltoasemalla on 2 kesää töissä. Mä vältyin jopa koulukiusaamiselta, uhkaroikku. Ja totta kai kun mä oon niin julmetuherkkä, niin mä vahoitin kyllä mieleni aika usein. Mut aina löytyi sit se kipinä, että mä saatoin sanoa jotakin, joka sitten niinku laukas sen tilanteen. Miten sitten se tämmöisenä ujona, herkkänä kaverina, niin pystyit lähtemään sitten tähän julkisuuteen? Te saitte hyvin nopeasti tehtyä Koitusintin ensimmäisen levy, joka on tietyllä tavalla suomalaisen rockmusiikin klassikko. Vaikeeta se oli, kun tuo ensinhän sille piti laittaa nimeksi Leskinen. Siihen aikaan oli ilmestynyt myöskin Tolonen. Ja mä sitten pistin kampoon, että eikä saatana, se on ollut Koitusintti. Älä soppa kiehu on kokkeja miljoona määrin. Täällä kaikki aina kaiken tajuaa väärin. Siis 70-luku oli siitä mainio, että mehän tavallaan, tää nyt on vähän ylimitoitetusti sanottu, mutta me rakennettiin se koko juttu. Siis mä lyön vetoa, että niin kuin jonnekin Hanhiniemeen saakka. Ne kundit tai ketkä hyvänsä ei olisi ikinä kirjoittanut pätkääkään tekstiä, ellei mä olisi ikään kuin aloittanut sitä. Et näyttänyt eteen, miten se tehdään. Nuorempi sukupolvi on sitten oppinut jostain muualta. Eikä meillä ollut kanavia. Ei radiossa, ei TV:ssä, ei missään. Ne läyhäiset vinyylilevyt. Jos katselee esimerkiksi teidän vanhoja keikkoja videolta tai kuvanauhalta, Slam, Grand Slam, niin ette te kyllä kovinkaan stylattuja muotipoikia olleet. No ei, ja herra, teistä jumala. Digattiin ihan mielettömästi. Jos ihminen nukkuu 3 viikkoa samoissa vaatteissa keikkabussissa, niin ei se nyt ihan stylatulta voi näyttää. Kyllä se näyttää enempi elämältä. Kyllä se on todennäköisesti tullut keikkabussista. Paljon todennäköisemmin kuin kampaamosta. Te saitte olla sitä, mitä olitte. No ei siinä oikeastaan ollut edes vaihtoehtoja. Panen elämän risaiseksi, sen risaisen elämän. Olin ehyt ja rento ja tiesin, mitä hain. Biisit eivät kerro minusta. Lähtökohta tosin on minussa. Mutta mä oon yrittänyt tehdä niistä aika yleispäteviä. Että kuka hyvänsä voi ottaa sen biisin omakseen ja kuka hyvänsä panee elämän risaiksi, niin varautukoon siihen, että elämästä tulee risainen. Se on ehdoin tahdoin tehtyä, eikä pidä surkutella sitä lopputulosta, koska sitä tilattiin. Anne ja Jacques, Anne ja Jacques, Jacques oli niin kuin Donald Duck. Jack oli niin kuin Donald Duck. Se kreivi meitä varmaan huijaa. Rock radio kesti saatana siihen aikaan puoli tuntia. Oliko se 2 päivänä viikossa tai jotain? Tuo oli vaikka joka päivä. Nyt kun tää tulee 15 kanavalta 24H, niin mä en jaksa kuunnella. Eikä varmaan kukaan muukaan. Että on valtio huonossa jamassa. Jos sulle annetaan paketti, jossa on nykyajan musiikkia, nuorisomusiikkia, niin sulla on se paketti ja siinä lukee, kuka on stailaaja. Ja mitä siellä on, niin ja niin monta DVD:tä, niin ja niin monta CD:tä, niin ja niin monta julistetta, niin ja niin monta kampaamo-osoitetta ja niin edelleen.
Ja sitten päällimmäiseksi liimataan sitten Antti Tuisku tai ketä näitä nyt on, näitä nuoria esittäjiä. Tuleeko sinulle sellainen tunne, että sinun katalogisi on niinku liikaa unohtunut? Sitä ei soiko sinun muistaa? Joo, no tuossa on se ilmi, että onko mä unohtunut vai en. Jörn Donner siitä sanoi jossain, että jos sä et oo kuukauden välein telkkarissa, niin sä oot kuollut. Sua ei ole olemassakaan. Ja mähän en oo kuukauden välein telkkarissa, mutta en mä nyt hirveen kuolleeksikaan itteeni tunne. Tässä kansassa täytyy olla jotain upeeta, kun suomalaisuuden tärkeimmät tunnusmerkit on kahvi ja tango. Jos tango ei mene ihan niin kuin suomalainen haluaa, niin kohta menee. Ja suomalaiset on semmosia, että nehän pakenee mettän ja tekee niin kuin lystää. Ei ne kysy keneltäkään. Ei ne vaadi mitään muutosta, ne menee ja tekee sen itse. Sä kuitenkin tulit hyvin rohkeasti tänne Tampereelle opiskelemaan, tutustuit näihin muusikoihin. Rupesit tekemään biisejä. Olosuhteiden pakosta. Mulla ei ollut mitään muuta mahdollisuutta. Luvun tuotannossa monilla levyillä on hyvinkin tämmöisiä rankkoja biisejä. Kun kuuntelin tätä Koitosinti ensimmäistä levyä, ajattelin, että puolethan näistä niin kuin Zeppelineinen ja Tulppaaneinen käsittelee seksuaalisuutta ja sitten on alkoholismia. Se oli arka paikka nuoruudessa. Niin, todella. Pete Townsend muistaakseni on sanonut, että eihän se ikinä olisi saanut naista sillä saatana kolvilla, mikä tuossa keskellä naamaa oli. Kun rupesi rock'n'roll-tähdeksi, niin kyllä irtosi jo. Keneltä vaan, koska vaan, miten paljon vaan. Kävikö ujolle leskiselle samoin? No, mahdollisuudet olivat olemassa. Onneksi mä olin sen verran ujo, että ihan sumeilematta niitä osannut käyttää hyväksi. Äitikirjassa niin muun muassa todetaan se, että sä olit nuorena hyvinkin tommonen syrjäännytäytyvä ja ujo. Ja minusta myöskin siinä 74 Odysseus-dokumentissa sä oot semmonen. Ei sille ole tapahtunut mitään. Mä oon ujo ja syrjäävetäytyvä edelleen. Mitä se sitten oli se sun huippusuosiosi 70-luvun lopusta 90-luvun alkuun, jossa se oli sait julkisuutta? Pakko. Sait julkisuutta enemmän kuin lääkäri määräsi. Niin, mähän olin 86 vuodesta alkaen viisas mies. Millä perusteella? Kun mä pärjäsin ne riittäväisen sen kymppitonnissa. Etten kunnolla saa eletyksi tätä yhtäkään. Jos on kohtuuton juoppo, niin kuin minä olin. Enkä mä nyt ollut, mä en ole edelleenkään mitenkään riippuvainen. Mä käytän sitä säännöllisesti. Mä juon olutta joka päivä. Se on mun laista oli kannalta hyvin oleellista. Mä oon todistanut sen. Lääkärit ei uskonut sitä, mutta mä näytin niille, että näin se toimii. Ja hyväksy sen. Teet sä itsellesi uusia biisejä? Onko sulla vielä ajatus, että tekisit studiolevyä? Jostain se tänä aamuna, kun bussia haastateltiin, niin heti lähti soimaan semmoinen biisi, kun näin hän leikkii Tina sotilailla, USA on öljyänsä vailla. Niin hän leikkii, niin kuin kuningas, kas, taas kaatui sotilas. Ja tämmösiä. Ehkä sieltä tulee joku päivä jotain, en tiedä. Sun pitäisi koko ajan tehdä jotain uutta. Tai ainakin käydä julki tuolla pitkin julistamassa, mitä sä oot tehnyt vuonna 1973. Suuri osa ihmistä ei ollut syntynyt silloin vielä. Oletko tänä päivänä elämääsi tyytyväinen? Olen.
hyvinkin tyytyväinen. Niin kauan merellä matkaa teen, kunnes saavutan kauneimman autereen, kunnes satujen rannan näen taivaalle nousevan ilman.